myös väistellä vapaa-aikana toisemme, mutta on meillä sitten sellaisia, että me ollaan niin kuin ihan toistemme kanssa tosi, meikö on Tampereella niin kuin Tuomun kanssa, niin kuin, no voi sanoa, että melkein viikoittain tekemisissä, että käydään pelaa lätkää yhdessä ja sitten me nähdään ihan muutenkin vaan ja sitten tota niin, kyllä niin kuin, ja sitten on tietysti firmakin vielä ja tota niin kaikkea tekemistä riittää niin kuin silleen yhdessä, mutta joo, ei vielä ei ainakaan niinku tympääntynyt. Sitten on monesti niinku rundin jälkeen, niinku viimeisien keikkojen jälkeen, niin saattaa sanoa, että nyt jätkät miehet tarvitse kahteen viikkoon soitella. Mutta tota, niin, mut se on ihan normaalia, niin sanoisi varmaan vaimolleenkin, jos olisi niinku jatkuvasti joka päivä, niin varmaan haluaisi siitäkin sitten välillä eroa. Että se on ihan normaalia, siitä ei pidä niinku suuttua. Mutta tota, mut kyllä me ollaan tekemisissä toistemme kanssa ja tykätään toisistamme ihan muutenkin, mutta kyllä tämä niinku musiikki tietysti se tärkein yhdistävä tekijä on, että ei me olla kaikista asioista samaa mieltä tai samanlaisia ihmisiä. Eikä se vaadi sitä niinku musiikin tekeminen, että me oltaisiin samanlaisia ihmisiä, että me ollaan samanlaiset arvomaailmat tai muut. Kyllä ihmisten kanssa pitää tulla toimeen ja pääasia on, että me ollaan niinku musiikista samaa mieltä. Helpottaa huomattavasti noita studiosessioita. 10. levy tosiaan on nyt valmiina. Nyt kun katsot taaksepäin noita sessioita, niin kuinka kivuttomasti tai kivuliaasti tämä levyn tekeminen tällä kertaa sujuu? Kaksijakoisesti, niin kuin ensimmäisessä vaiheessa äärimmäisen kivuliaasti ja toisessa vaiheessa hyvinkin kivuttomasti. Elikkä siis mullahan tietysti kun lankeaa sitten se niin kuin säveltämisen lisäksi sitten myös siinä välissä se sanottaminen. Ja se sanottaminen oli aika raskas prosessi.